Spartan Akademit, morjesta. Moni on varmaan nyt kesällä varsinkin tehnyt hyppyharjoituksia. Ootko miettinyt kans, kun hyppäät ylöspäin, niin miten sieltä tullaan alas? Meillä on tässä seuraavaksi muutama hyvä harjoitus alas tuloon, eli tärkeämpi miettiä aluksi sitä, että miten me laskeudutaan sieltä hypyistä alas, ja sitten vasta alkaa miettiä tehoja niissä. Avuksi sopii hyvin tällainen joku koroke, tehdään ensin ihan rauhalliseen tahtiin näitä. Tarkoitus on pudottautua hyvään urheilulliseen perusasentoon, mistä me pystyttäisiin lähteä tekemään uudestaan hyppy. Ja nämä on tärkeitä vammoja ennaltaehkäisyä ja siitä, että me pystytään aktivoimaan esimerkiksi alkulämmittelyssä kroppauttaa vastaan loikkaharjoituksia, eli me tiedetään, miten me tullaan alas niistä hypyistä. Seuraavaksi käydään vielä vähän edistyneemmille, eli voidaan ottaa heti aloituksen jälkeen, pudotaudutaan alas ja sieltä hyppy sivulle ja sinne liikekontrollin hakeminen. Hyvä. Muistakaa pitää taas toistot suht maltillisina ja laatu hyvänä. Tsemppii treeneihin.